Popstars 2 käynnistyy pian. Nyt etsitään sekä tyttö- että poikabändiä Suomen poptaivaalle. Koelaulut alkavat toukokuussa. Katso ilmoittautumisohjeet Maikkarin netistä. Ajan mittaan syövyttävä korroosio vie lasiesi loiston. Nyt kaikissa Sun konetiskitableteissa on uusi laseja suojaava koostumus. Kaunista arkea. Se on Sun. Uusi Renault Grand Scenic. Kuten Scenic, mutta suurempi. Renault. Kill Bill, volume 1. Mommy, I'm home. Hey, baby. How was school? Nyt DVD ja VHS. Saunalahti iskee jälleen. Saunalahtelainen liittymällä soitat kaikkiin Saunalahden liittymiin 0 euroa minuutti. Saunalahti GSM2 liittymällä puhut hurjan edullisesti ilman kuukausimaksua. Saunalahti Plus Plus on järkyttävän halpa GSM-liittymä. Puhelut kaikkiin suuntiin 8 senttiä minuutti. Tilaa heti oma liittymäsi numerosta 0303 9400. Ystävät pettivät ja jättivät hänet kuolemaan. Well, I wasn't. I've killed a hell of a lot of people to get to this point. Morsian on palannut. I'm the deadliest woman in the world. Ja Morsian vannoo kostoa. I am gonna kill Phil. You and I have unfinished business. You ain't him. Elokuvateattereissa. Tilaa heti oma liittymäsi numerosta 0303 9400. What you gonna do? What you gonna do when they come for you?